Hyvää iltaa. Tervetuloa tähän luonnonfilosofian seuran järjestämään tiistai-luentotilaisuuteen. Dosentti Mirja Harkimo Helsingin yliopistosta puhuu aiheesta Edmund Husserlin matematiikan filosofia. Mirja Harkimo on myöskin teoreettisen filosofian yliopistolehtori Helsingin yliopistossa ja lisäksi vielä Tampereellakin dosenttina. Erikoisalanaan hän pitää matematiikan ja logiikan historiaa ja filosofiaa sekä fenomenologiaa. Hän on kirjoittanut näistä aihepiireistä useita merkittäviä teoksia yksin ja työryhmissä. Viime vuonna 2024 ilmestyi tällainen Husserl's Philosophy of Mathematical Practice Cambridge University Pressin kustantamana, mikä on merkittävä saavutus. Ja tämän esitelmän taustaa. Ole hyvä. Kiitos oikein paljon. Hienoa puhua täällä tänään. Menen heti aiheeseen, eli Edmund Husserlin, josta kuva on tuossa. Tässä esitelmän aikana aion ensin vähän puhua tällaisia biografisia taustatietoja kertoa. Sitten kerron hänen varhaisista käsityksistä matematiikasta ja miten ne johti sitten vähän myöhempiin kehityskulkuihin. Erityisesti keskityn tässä siihen, kuinka Husserlin psykologinen kritiikki johti fenomenologisen metodin kehittämiseen. Ja sitten aika pitkään, tai siis yritän tässä niin kuin jonkun useammankin slaidin verran tarkastella sitä, että mitä on fenomenologinen metodi, koska siitä on olemassa niin monenlaisia käsityksiä, niin haluan täsmentää, että mitä sillä nyt tässä tarkoitetaan. Husserlin kypsä käsitys matematiikasta löytyy teoksesta Formale und transzendentale Logik, joka julkaistiin 1929. Sitä käsittelen seuraavaksi. Ja hänen matematiikkakäsitystä luonnehtiakseni lähemmin vertaan sitä Penelope Madin matemaattiseen naturalismiin. Niin sitä kautta siitä niiden yhtäläisyyksistä ja eroista niin saa hyvän käsityksen siitä, että miten fenomenologinen lähestymistapa suhtautuu matematiikkaan. Ja tämän jälkeen tarkastelen nimenomaan transzendentaalifenomenologista matematiikan filosofiaa, joka siis myös nousee tästä Formale und transzendentale Logikista. Ja lopuksi sitten jonkunlaista yhteenvetoa. Yritys on pitää tämä esitelmä ehkä lyhyemmän puoleisena kuin pidemmän puoleisena, koska jotta keskustelulle jää paljon varaa. Minä olen tosiaan kirjoittanut 2 kirjaa aiheesta ja tässä vaiheessa on jotenkin vähän vaikea saada sitä kaikkea tiivistettyä yhteen ja ajattelin, että sitten keskustelussa mennään yksityiskohtiin ja tässä tarkastelen asiaa hyvin yleisellä tasolla. No niin, tässä on tällainen akateeminen historia, Husserlin historia. Hän syntyi vuonna 1859 Prosnitsissa, joka on nykyisen Tšekin alueella. Ja yliopistoon mentyään hän ensin opiskeli Leipzigin yliopistossa pääaineena astronomiaa, myös vähän fysiikkaa ja matematiikkaa.
Hän sieltä siirtyi Berliinin yliopistoon, jossa opiskeli matematiikkaa Kroneckerin ja Weierstrassin johdolla. Tämän jälkeen väitteli kuitenkin Wienin yliopistosta, ja tämä johtuu henkilökohtaisista syistä. Hän oli siinä uskomuksessa, että jos hänen väitöskirjansa on Itävallasta, niin hän voisi saada ehkä työpaikan lähempää kotoa. Ja tämä oli hänen isänsä toivomus eritoten. Siellä hän kirjoitti väitöskirjan Beiträge zur Theorie der Variationsrechnung Leo Königsbergerin johdolla. Ja sitten tuossa on muutamia vuosia tällaista pikkusen sellaista haahuilua. Hän lähti takaisin Berliiniin, oli Weierstrassin assistenttina, kävi armeijassa ja Wienissä kuuli Brentanon luentoja, jotka itse asiassa oli hänelle erittäin keskeisiä, ja hän Brentanon innoittamana päättikin sitten ryhtyä filosofiksi loppujen lopuksi. Brentano kuitenkin oli katolinen hän meni naimisiin, ja sitten tämän takia hänellä ei ollut oikein tällaista virallista statusta, ja hän ei voinut toimia virallisesti Husserlin mentorina, ja hän lähetti Husserlin Halleen. Stumpfin oppilaaksi. Stumpf oli tällainen fysiologi ja psykologi, hyvin kuuluisa sellainen tuohon aikaan. Ja siellä Husserl kirjoitti Habilitationsschriftinsä über den Begriff der Zahl. Ja nämä siis oli Husserlin opinnot, ja mikä niissä nyt on merkille pantavaa on, että tuohon aikaan tuo nimenomaan Berliini oli tällainen matemaattisen maailman keskus. Kronecker, Weierstrass ja Kummer oli aikaan saaneet aika sellaisen hyvin koulumaisen systeemin, jossa käytiin kursseja systemaattisesti, ja se oli ihan maailman ykköspaikkoja opiskella matematiikkaa tuohon aikaan, ja se saa oikeastaan vielä vähän aiemmin. Ja Husserl sitten siirtyi privaatdocentiksi Halleen, jossa ehkä jotkut voivat tietää, että siellä samaan aikaan vaikutti sellainen matemaatikko kuin Cantor, joka on joukko-opin perustajia. Husserl kirjoitti Hallen aikana 2 kirjaa. Ensimmäinen Philosophie der Arithmetik ilmestyi vuonna 1891. Itse asiassa siinä ensimmäinen osa on melkein sama kuin hänen Habilitationsschriftinsä, että siihen aikaan ei ilmeisesti kauheasti oltu huolissaan itseplagioinnista. Sitten 10 vuotta myöhemmin häneltä ilmestyi Logische Untersuchungen, jota yleisesti pidetään fenomenologian läpimurtona. Ja se kirja sisältää tällaisen vaikutusvaltaisen psykologismikritiikin, ja sen, oletettavasti sen ansiosta Husserl kutsuttiin Göttingenin außerordentlichen professuuriin. Siellä Felix Klein, ryhmäteorian isä, ja David Hilbert olivat hyvin iloisia, että Husserl tuli sinne. Husserlia vastustettiin filosofian laitoksella, ja tämä vastustus jatkui pitkään.
Husserl myöhemmin yritti saada itselleen ylennyksen, niin Hilbert kirjoitti puolustuskirjeitä ja filosofit haukkuivat häntä. Ja tässä vaiheessa selkeästi hänen niin kuin, lähimmät kollegat löytyy matematiikan laitokselta. Göttingenissä hän julkaisi kirjansa Die Ideen zur einer reinen Phänomenologie und phänomenologische Philosophie. Tätä yleensä kutsutaan Ideen ykköseksi. Niitä on myös Ideen kakkonen ja Ideen kolmonen, joita ei julkaistu Husserlin elinaikana. Vuonna 1916 Husserl siirtyi Freiburgiin tavalliseksi tai ordentlichen professoriksi. Ja tässä vaiheessa, jos pohditaan, siellä hänellä ei ollut niin erityisen läheisiä kontakteja matemaatikkoihin muihin kuin Ernst Zermelo, jonka kanssa hän kuulemma pelasi shakkia. Vuodesta 1928 Husserl emeritoitui ja tuo on uskomatonta, että heti kun hän pääsi eroon opetusvelvollisuuksesta, niin häneltä rupesi niin kirjoja ilmestymään. Formale und transzendentale Logik ilmestyi ensin ja sitten 3 muuta teosta, jotka tosin julkaistiin vasta postuumisti. Hän kirjoitti ne aika nopeasti sen jälkeen. Tämä nyt on tällainen aika puhtaasti tällainen akateeminen biografia. Tästä puuttuu kaikenlaista, kuten naimisiin meno, lasten saaminen, pojan kuoleminen, kaatuminen sodassa ja sitten tuolla Freiburgissa vähän erikoinen suhde Heideggerin, joka sitten myöhemmin joka sai tämän Husserlin professuurin vuonna 1929 ja sitten myöhemmin nimitettiin Freiburgin yliopiston rehtoriksi ja oli myös nazi-puolueen jäsen. Mutta mä keskityn näihin käsityksiin, mitkä niin kuin hänen matematiikkakäsitystä tässä niin kuin muovaa. Tässä Kronecker ja Weierstrass. On vaikea arvioida, että millä tasolla niin kuin näistä puhua, mutta Kronecker ja Weierstrass, he kannattivat tällaista aritmetiikan aritmetisointiohjelmaa. Eli siinä ajatuksena oli analyysistä poistaa kaikki referenssit intuitioon, esimerkiksi että joku lähenee jotain toista, ja päästä eroon tällaisista epämääräisistä viittauksista sillä, että kaikki määriteltiin aritmeettisten operaatioiden avulla. Ja tämä Weierstrassin ohjelma sitä luonnehti täsmällisyys tai rigor, strenge. Ja Weierstrass on erityisen kuuluisa siitä, että hän käytti epsilon delta määritelmää raja-arvon määritelmäksi hyvin systemaattisesti. Se oli aiemmin tullut Cauchylta ja Niels Bolzanolta, mutta Weierstrass systemaattisesti sitä käytti. Kronecker on kuuluisa siitä, että niin kun väitetään, että hän on lausahtanut, että Jumala loi luvut ja ihminen kaiken muun.
Ja tämä kertoo tästä berliiniläisten tällaisesta geneettisestä lähestymistavasta, että niin kuin alussa oletetaan luonnollisten luvut ja niiden olettamalla loppumatematiikka perustuu siihen, mitä niistä pystytään määrittelemään. Ja tällainen lähestymistapa sitten perustuu sille, että meillä on käsitys luonnollisista luvuista. Ja Husserl, joka oli juuri innostunut Brentanosta, joka luennoi deskriptiivistä psykologiaa, niin sovelsi tätä deskriptiivisen psykologian analyysiä luvun käsitteen analyysiin. Ja tälleen niin kun oli hänen käsityksensä, että hän antaa matematiikalle perusteen. Ja tämä ensimmäinen kirja, Philosophie de l'arithmétique, niin se on tällainen common sense kuvaus siitä, miten tavalliset ihmiset hahmottaa lukumääriä ja sen perusteella muodostaa jonkunnäköisen käsityksen autenttisesta luvusta. Ja tämä Husserlin tämä kuvaukset, se perustuu aikansa psykologiaan ja myös kokeelliseen psykologiaan. Ja kokeissa oli keksitty, että ihmiset pystyvät tällaisen autenttisen luvun muodostamaan korkeintaan 12 olion lukumäärästä, ja sitten tämä niin kuin aiheuttaa ongelmia. Tuossa Philosophie der Arithmetikissä Husserl kritisoi Fregeä, joka myös määritteli luvun käsitettä samaan aikaan, mutta Frege teki sen aivan toisella tapaa. Hän oli vuonna 1879 kehittänyt käsitekirjoituksen, jonka avulla hän formalisoi luvun käsitteen ekvivalenssiklassien luokkien avulla. Ja Husserlin mielestä se oli täysin luonnotonta. Hänen niin kuin, ajatteluaan kuvaa se, että niin kuin, hänellä on esimerkki, että niin kun jos nyt ajatellaan, että meillä on 4 pähkinää pöydällä, niin ei me nyt kerta kaikkiaan mietitä mitä ekvivalenssiluokkia, vaan niin kun suoraan nähdään, että siinä on niitä 4. Ja tämä niin kun antaa kuvan siitä, miten hän halusi saada kiinni tällaisen niin kun luonnollisen lähestymistavan luvun käsitteeseen. No, koska näitä autenttisia lukuja ei voi muodostaa muuta kuin lukuun 12 asti, niin sitten sen jälkeen tätä lukujen domainia täytyy jollain erilaisilla symbolisilla menetelmillä laajentaa. Ja Husserl sitten toinen osa tuosta kirjasta tarkastelee niin sanotusti symbolisesti annettuja lukuja. Ja se toinen osa siinä ideana on, että algebraaliset yhtälöt ja yhtälöryhmät, niiden avulla selvitetään lukujen ominaisuuksia. Ja täältä löytyy myös tällaisia hyvin aikaisia kalkyylin tai komputaation määritelmiä, joka tuossa on nyt englannin kielessä as any rule governed made of derivation of signs from signs within any algorithmic sign system according to the laws. Eli, or better, the conventions for combination, separation and transformation peculiar to that system. Tällainen kun laskemalla selville
saadaan determinoitua luonnolliset luvut. No, Husserl myöhemmin itse tuli siihen johtopäätökseen, että tämä Philosophie der Arithmetik oli psykologistinen. Tässä johtopäätöksessä auttoi se, että Frege julkaisi kritiikin, jossa se haukkui sen ihan vaan rakoon, puhui siitä tällaisena psykologisena pesuvatiina, jossa otetaan näitä lukumääriä ja sitten niitä pestään ja sitten saadaan puhtaita lukuja. Ja Husserl nyt sitten niin kun tässä Logische Untersuchungen ensimmäisessä osassa tekee tällaisen hyvin voimallisen psykologismi-kritiikin. Ja se perusargumentti perustuu sellaiselle väitteelle, että jos meillä on tällaisia normatiivisia periaatteita, eli siis periaatteita, jotka sanoo, että jotain saa tai ei saa tehdä, niin jotta nämä periaatteet ei olisi täysin arbitraareja tai niin kuin hatusta vedettyjä, niin niiden täytyy perustua johonkin. Ja erityisesti logiikan periaatteet, niin niiden tulee perustua puhtaaseen logiikkaan, joka Husserlin terminologiassa, joka on hieman harhaanjohtava, on itse asiassa matematiikkaa. Eli formaalissa matematiikassa selvitetään, että miten asiat, nämä formaalit asiantilat on itsessään, ja se, miten ne on, antaa perustan loogisille periaatteille. Ja nyt tämä psykologismi-kritiikki perustuu siis tälle formaalille matematiikalle, ja tässä Husserl viittaa Riemannin, Cantorin, Hermann Grassmannin, Lien ja Hamiltonin tekemisiin, eli hyvin erilaisiin lähestymistapoihin, jotka hänen mielestään niin kuin oli mukana sellaisessa projektissa, jossa yritettiin saada selville, mitä tämä formaali matematiikka on. Eli Husserlille logiikan perusteet oli matematiikassa, eikä toisinpäin. Ja tässä mielessä Husserlin psykologismikritiikka on täysin niin vastakohtainen kuin Fregen, joka taas niin kuin, halusi redusoida aritmetiikan logiikkaan ja määritellä luvun käsitteen logiikassa. Tämä Tässä mielessä nämä kaksi on hyvin erilaiset ajattelijat. Mutta sitten tämä tuo esille tai vie tai johtaa meidät siihen ongelmaan, että mitkä sitten on nämä matematiikan perusteet. Eli siis matematiikka, joka Husserlille oli puhdasta logiikkaa, tai siis se käytti sanaa puhdas logiikka, ja tämä itse asiassa on matematiikkaa. Eli logische Untersuchungen, niin ne, kun prolegomena oli ensin selittänyt, että meillä täytyy olla puhdasta logiikkaa logisten periaatteiden perustana, niin sitten nämä varsinaiset logische Untersuchungenit, niiden tavoitteena on selittää tämän puhtaan matematiikan epistemologinen perusta. Tämä projekti sitten kohtasi kritiikkiä. Ihmiset, tai siis monet kriitikot
olleet hyvinkin innoissaan siitä Prolegomenan psykologismikritiikistä, mutta sitten ongelmana tässä lopuissa logische Untersuchungeissa oli, että niin kuin heidän mielestään tämä sitten niin kuin, hän palasi takaisin tähän psykologismiin, että niin kuin, Prolegomena onnistuu hyvin, mutta niin kuin mitä ihmettä tällainen psykologistinen niin kuin, perusta sitten sille. No, Husserl ei ollut sitä mieltä, että tämä epistemologinen perusta on psykologismia ja hän sitten halusi, jotta hän saisi tämän niin kuin väännettyä rautalangasta, että tässä nyt ei ole mistään psykologismista kyse, niin hän kehitti näitä fenomenologian menetelmiä, niin sanotun reduktion, tämä kirja Ideen ykkönen, joka ilmestyi 1913, niin siinä nämä fenomenologian menetelmät on selostettu juurikin sitä tarkoitusta varten, että fenomenologiaa ei ymmärretä psykologistisena tieteenä. Ja nyt tulee tällaista niin kuin tosi rautalangasta vääntöä, että mitä on fenomenologia ja mikä on fenomenologinen reduktio. No niin, fenomenologinen reduktio on asennemuutos, jossa niin sanotusta luonnollisesta asenteesta siirrytään fenomenologiseen transcendentaaliseen asenteeseen. Ja luonnollinen asenne nyt on se asenne, missä me ollaan niin kuin tavallisesti silloin, kun ei harrasteta filosofiaa. Eli tässä nyt voidaan ajatella, että mikä on luonnollinen asenne, kun mennään kahvilaan ja saamme eteemme kahvin, niin luonnollisessa asenteessa saatamme ehkä ihailla tuota kreman kuviota ja sitten ehkä hörpätä kahvia. Ja tämä tarkoittaa sitä, että me niin kuin ikään kuin menemme niissä luonnollisen asenteen intressien mukaisesti. Eli niin kuin me eletään elämää ihan tavallisella tavalla. No, fenomenologisessa asenteessa sitten ruvetaan tarkastelemaan sitä, että niin kuin, miten tuo kuppi tuossa on konstituoitu. Eli niin kuin miten tuo objekti on, miten me ymmärretään sen objektin identiteetti. Eli esimerkiksi jos ajatellaan tätä vesilasia, niin millä perusteella me ei esimerkiksi ajatella, että se on osa minun kättä, vaan että se on erillinen objekti. Millä perusteella me ajatellaan, että se on kolmiulotteinen, millä perusteella me tehdään jotain johtopäätöksiä tuosta veden luonteesta ja näin poispäin. Eli periaatteessa jos ajattelee tällaista vaikka kännykkäkameraa, niin se pystyy tekemään tällaisen niin kuin fenomenologisen reduktion ja niin kuin, siinä se softa, joka poimii sen identiteetin tästä taustasta esiin, niin se perustuu ikään kuin fenomenologiselle analyysille. Eli se kaikki on konstituoitu ja se ei ole konstruoitu. Me ei tätä vesilasia katsomalla ja ymmärtämällä, että se on objekti, me ei sitä saateta, me ei niin kuin luoda sitä, vaan me identifioidaan se jollakin lailla. Toistaiseksi kaikki hyvin. Ehkä. Nyt sitten tarkoitus ei ole niin kuin tehdä sellaista
yksityiskohtaista kirjallista kuvausta, jossa niin kuin kaikki yksityiskohdat kuvataan, vaan tarkoitus on kuvata erityisesti tällaisia konstituutioon liittyviä rakenteita, mitä siinä on. Eli esimerkiksi tämä identiteetti versus kaikki muu. Tämä kupin olemassaolon jatkuvuus, se on kolmiulotteinen. Horisontaalisuus on kiinnostava. Se esimerkiksi tarkoittaa sitä, että kun ajatellaan tuota kahvikuppia tuossa, niin me oletetaan, että sillä kahvikupilla on toinen puoli, joka on samannäköinen kuin etupuoli. Eli me tavallaan niin kuin konstituoidaan tämä olio paljon, me niin kuin konstituoidaan siihen paljon enemmän informaatiota kuin mitä me nyt oikeasti nähdään. Eli lisäksi siihen liittyy tällainen niin kuin, seeing as-aspekti, eli me niin kuin tulkitaan tämä objekti. Tässä me tulkitaan se kahvikuppina, mikä edellyttää sitä, että me ollaan nähty kahvikuppeja ennenkin ja ehkä käyty kahviloissakin. Ja pyrkimys tässä on neutraalin kuvaukseen. Tarkoitus ei ole postuloida mitään, eikä toisaalta myöskään niin kuin poistaa kokemuksesta mitään, vaan niin kuin saada se kokemus ja sen rakenteet täsmällisesti kiinni. Ja tässä tulee se Weierstrassilta peritty pyrkimys täsmällisyyteen. Tämä ei ole mitään huuhaa käden heiluttelua, vaan niin kuin pitää oikeasti pystyä tarkastelemaan näitä kokemuksen rakenteita täsmällisesti. Nyt näitä luonnollisia asenteita, niin Husserl on sitä mieltä, että niitä on erilaisia ja ne voi olla sisäkkäin. Eli Husserlin teksteistä löytyy muun muassa tällaisia. Luonnollinen asenne ylipäätään. Sitten on luonnontieteellinen asenne. Eli kun tehdään luonnontieteellistä tutkimusta, niin se on eri kuin meidän tämmöinen jokapäiväinen luonnollinen asenne. Husserl puhuu myös aritmeettisesta asenteesta. Sitten on personalistinen asenne. Se on siis tällainen asenne, jossa niin kuin pohditaan, että niin kuin mitä hän nuori tuossa ajattelee. Ja, se on Husserl itse, hänen esimerkkinsä on se, että kun me tervehditään toisia ihmisiä, niin me ollaan personalistisessa asenteessa. Sitten on käytännöllinen asenne, tällainen orgaaninen asenne, joka on siis tällainen niin kuin, biologiaan kuuluva asenne, fysikalistinen asenne, jossa oliot nähdään loppupeleissä erilaisten yhtälöiden määrittäminä. Ja nyt jos ajattelee fenomenologista matematiikan filosofiaa, niin tässä teidän mielikuvitusta vähän valmistellakseni, niin esittäisin, että tällaisiakin asenteita voi olla kuin semanttinen asenne, syntaktinen asenne, algebrallinen asenne, joukko-opillinen asenne, kategoriateoreettinen asenne ja näin poispäin. Saatte varmasti kiinni, mistä on kyse. Nyt tässä Husserlin käsityksessä yhtä oliota voi tarkastella eri näkökulmista tai eri asenteesta lähtien. Et esimerkiksi niin kuin organismia voi tarkastella sekä fysikalistisesta näkökulmasta että tällaisesta orgaanisesta näkökulmasta. Eli voidaan tarkastella sen fysikaalisia ominaisuuksia tai sitten ajatella sitä elävänä olentona ja niin kuin kasvavana ja
elävänä oliona. Tai esimerkiksi ihmistä voidaan tarkastella elävänä organismina tai sitten henkilönä. Ja tämä on joskus tällainen asia, jonka kanssa esimerkiksi niin kuin lääketieteessä ollaan, joka on ongelmallinen lääketieteessä. Ja nyt näissä asenteissa, niin niissä niin sanotusti korrelaattina on joku maailma, eli se on se maailma, jossa eletään, kun ollaan jossain asenteessa. Eli kun henkilö on aritmeettisessa asenteessa, niin hän pohtii lukuja ja lukuteoreettisia ongelmia, kun taas jos henkilö on vaikkapa fysikalistisessa asenteessa, hän pohtii maailman rakennetta fysiikan näkökulmasta. Nyt sitten fenomenologinen asenne, niin se tarkastelee näiden eri maailmojen mahdollisuuden ehtoja, eli suhdetta subjektiin. Eli meillä on erilaisia näitä asenteita maailmaan, ja ne on kaikki luonnollisia asenteita, koska niissä ei pohdita sitä asennetta itsensä, vaan niin kuin sen asenteen muodostamaa maailmaa ja niin kuin mikä siinä maailmassa on kiinnostavaa. Fenomenologinen asenne tarkastelee näitä asenteita ja maailmoja ja niiden konstituutiota suhteessa subjektiin. Ja tässä näkyy tämä kantilainen lähestymistapa tai transcendentaali fenomenologinen lähestymistapa, eli pohditaan mahdollisuuden ehtoja vähän niin kuin Kantkin, mutta Kant käytti aikansa logiikkaa, josta hän dedusoi. Husserl sen sijaan löytää nämä mahdollisuuden ehdot näistä kokemuksista. No niin, ja nyt tämä niin kuin toivon mukaan niin kuin, tekee sen selväksi, että minkä takia fenomenologia ei ole psykologiaa. Ja se johtuu siitä, että psykologia olisi tietenkin niin kuin yksi asenne noiden muiden tieteellisten asenteiden sisällä. Se on jonkunlainen luonnollinen asenne, jossa ollaan kiinnostuneita psykologisista seikoista, ja niitäkin on monenlaisia lähestymistapoja. Sen sijaan fenomenologinen asenne pohtii sitä, että miten muun muassa psykologinen asenne suhtautuu subjektiviteettiin. Ja tässä mielessä fenomenologinen asenne ottaa luonnollisen asenteen ja tarkastelee sitä ikään kuin metaperspektiivistä. Ja Husserl tuolla formale und transzendentale logikissa on sitä mieltä, että jos siinä vaiheessa, kun rupeaa pohtimaan, että mitä todistusmenetelmiä voidaan käyttää jonkun teoreeman todistamiseksi, niin jos siinä siirrytään jossain määrin tähän fenomenologiseen asenteeseen. Ja se on vähän analoginen, kun analyyttisessä filosofiassa puhutaan tällaista semanttisesta asentista tai noususta. Eli tarkastellaan niin kuin ulkopuolelta semanttisesti asioita, mutta tämä ei ole samanlainen, koska tässä ei siirrytä näiden kokemusten ulkopuolelle, vaan pohditaan niiden suhdetta niin kuin subjektiviteettiin. Eli miten subjekti kokee tai konstituoi nämä kokemuksen objektit näissä eri asenteissa.
Ja tässä on sitaatti Iden kakkosesta, jossa Husserl selittääkin sitä, että niin kuin tämä on just tämän fenomenologisen reduktion hyvä puoli, että tuosta 3. rivillä, it henceforth makes us in general sensitive towards grasping other attitudes. Eli fenomenologinen reduktio auttaa meitä niin kuin erottelemaan nämä eri luonnolliset asenteet, ja sitten me pystytään niin kuin näkemään niiden välisiä yhteyksiä. Tuossa tuo viimeinen 2 riviä on kiinnostavaa, koska se kertoo, että fenomenologinen reduktio auttaa meidät näkemään ne jokaisen luonnollisen asenteen näkökulman maailmaan ainoastaan tällaisena suhteellisena sen näkökulman puitteissa tapahtuvasta. Eli niin kun, tämä on vähän tällaista perspektiivismia. Eli jokaisen asenteen puitteissa pystytään pohtimaan olioiden olemista ja merkitystä, mutta se on aina suhteellinen siihen kyseiseen asenteeseen. Eli nyt fenomenologinen reduktio on siis tämä siirtyminen luonnollisesta transsendentaaliin asenteeseen. Ja transsendentaalisessa asenteessa tarkastellaan tämän luonnollisen asenteen kokemuksen ehtoja. Nyt tästä on aivan hirveän paljon erilaisia tulkintoja, mikä osaksi johtuu siitä, että Husserl käyttää aika erikoista terminologiaa tästä. Ja nyt viimeisen 20 vuoden aikana on ilmestynyt mahdoton määrä Husserlin käsikirjoituksia. Niitä julkaistaan tällaisissa sarjasta kuin Husserliana, ja ne on sellaisia näin paksuja teoksia, ja niitä on tällä hetkellä 44 ja lisää on tulossa. Ja niissä niin kuin löytyy paljon sellaista selitystä, mitä niin kuin aiemmin ei ole ollut saatavilla, ja jonka avulla pystyy niin kuin tulkitsemaan sitä, että mitä Husserl tarkoittaa, kun hän puhuu fenomenologisesta reduktiosta. No ensinnäkin usein aiemmin ajateltiin, että kun ihminen tekee fenomenologisen reduktion, niin sitten kun Husserl selittää, että siinä niin kuin sulkeistetaan tämä maailma, niin niin kuin seurauksena on puhdas tietoisuus, tällaisia väärinymmärryksiä on esimerkiksi, että niin kuin fenomenologisen reduktion jälkeen meillä mieli on ihan tyhjä, mutta tämä ei ole mitä tässä niin kuin tarkoitetaan, vaan tämä viimeinen lause tässä on tärkeä. Strictly speaking, we have not lost anything, but rather have gained the whole of absolute being, which, rightly understood, contains within itself, constitutes within itself all worldly transcendencies. Eli kun hän nyt ajattelee tätä transsendentaalista näkökulmaa luonnollisen asenteen olioihin, ja kun me mietitään sitä konstituutiota, mitä subjekti tekee, jotta se ymmärtäisi asiat niin kuin se luonnollinen asenne antaa ne, niin se konstituutio on, ja sen rakenteet, niin Husserl
pitää niitä sanoa, että ne on absoluuttisia. Ja se johtuu siitä, että kun ne on sitä kameran softaa, että niin kun me nähdään identiteettejä, niin ne ei ole riippuvaisia fysikaalisesta maailmasta ja ne voidaan niin kuin periaatteessa ikään kuin ajatella siitä irrallisena. Ja sitten tämä, että tässä on kyse puhdastietoisuus, niin se tarkoittaa sitä, että se on puhdasta tietoisuutta, se on puhdasta siitä luonnollisen asenteen niistä intresseistä, jotka niin kuin meillä on luonnollisessa asenteessa. Tämä nyt oli lähinnä selostusta sen takia siitä, että niin kun, jos on ikään kuin sellaisia hieman vanhempia käsityksiä tästä fenomenologisen reduktion luonteesta, niin ne perustuu hieman harhaanjohtavalle kielenkäytölle ideen ykkösessä ja niin kuin käsikirjoituksesta eritoten näkee, että niin kuin mitä Husserl oikeasti fenomenologialla on tarkoittanut. Eli siis periaatteessa kun tehdään reduktio puhtaaseen tietoisuuteen, niin se tarkoittaa sitä, että me niin kuin siirrytään tähän filosofian näkökulmaan, mutta niin kuin maailma on kaikki vielä siinä, eli muuten meillä ei olisi mitään, mitä me niin kuin tutkittaisiin. Eli se tutkittava on nämä luonnolliset asenteet ja fenomenologinen asenne tarkastelee sitä, että mikä on sen luonnollisen asenteen suhde subjektiviteettiin, joka ymmärtää sen jossain mielessä merkityksellisenä kokemuksena. No niin, tässä Husserl selittää usein, että niin kuin fenomenologia tarkastelee korrelaatioita. Näitä korrelaatioita on monenlaisia. Luonnolliset asenteet korreloi niiden maailmojen kanssa, mutta fenomenologia tarkastelee korrelaatioita nimenomaan siinä mielessä, että se tarkastelee luonnollisen asenteen, objektin, eli siis maailman nähtynä tietystä perspektiivistä, sen korrelaatiota subjektiviteettiin nähden. Ja tässä mielessä fenomenologia on täsmällistä, tai siis sen tulee pyrkiä olemaan täsmällistä, että se niin kuin oikeasti tarkastelee just täsmälleen sitä alla olevaa luonnollista asennetta. Muussa tapauksessa se ei perustu mihinkään, että tämä on se, joka tekee siitä täsmällistä. Ja tietenkin sitten tässä Husserl on sitä mieltä, että tämä on intersubjektiivista siinä mielessä, että niin kun, jos ei muut näe näitä samoja rakenteita, niin sitten ne ei ole oikein, että ne pitäisi olla sellaisia, että niin kun yhdessä ollaan samaa mieltä niissä. No sitten tämä fenomenologia kehittyy siten, että se on ensin staattista, sitten geneettistä ja lopuksi generatiivista. Ja tämä staattinen fenomenologia on sellaista, mistä tuossa äsken lähdettiin, eli kun mietitään sen kahvikupin konstituutiota, niin se oli staattista tarkastelua. Siinä ei otettu huomioon tällaista niin kuin, toistuvien kokemuksien pohjaa. Eli siinä niin kuin lähdettiin tarkastelemaan kahvikuppia ihan niin kuin, ilman tällaista aikaperspektiiviä. Geneettinen fenomenologia, siinä sellainen on, eli siinä huomioidaan aiemmat kokemukset, eli periaatteessa mitä Husserl tapahtuu, tai siis mitä hänelle tapahtuu, oli, että hän niin kuin tajusi, että niin kuin meidän kokemuksessa täytyy tällaisetkin ottaa huomioon.
Eli jos miettii sitä kahvikuppia, niin geneettinen analyysi ottaa huomioon sen, että me ollaan käyty kahviloissa aiemmin ja juotu kahvia aiemmin. Ja niin kuin nämä meidän aiemmat kokemukset muodostaa meille oletuksia siitä, että miltä esimerkiksi se kahvi maistuu tai miltä sen pitäisi maistua. Ja näitä hän kutsuu passiivisiksi synteeseiksi. Sitten on lopuksi niin sanottua generatiivista fenomenologiaa. Eli generatiivisessa fenomenologiassa otetaan huomioon myös aiemmilta sukupolvilta perityt käsitykset. Ja tämän Husserl tajusi huomioida noin vuodesta 1923 eteenpäin. Se on matematiikan tarkastelussa tai fenomenologisessa tarkastelussa erityisen tärkeä. Jos hetken sitä miettii, että miksi, niin sen kyllä keksii. Kun te mietitte, että miten te olette tulleet, ensin kuulleet matematiikan olemassaolosta, niin kyllä se on koulussa ja joku opettaja on siitä informoinut, joku aikaisemman sukupolven henkilö on kertonut siitä. Ja ei ole niin, että jokainen yksitellen tämän käsityksensä matematiikasta luo, vaan niin kuin se on aika olennaisesti peritty, opittu, luettu ja osin ehkä sitten itse sitä muokattu. Ja tämä generatiivinen näkökulma on sitten huomioitu tässä Formale und transzendentale Logikissa, joka oli Husserlin elämän aikana viimeinen teos, joka oli julkaistu vuonna 1929. Kiinnostava vuosi. Saman vuoden lopulla Gödel todisti täydellisyyslauseen, joka julkaistiin vuonna 1930, ja jolloin hän sitten myös lausui epätäydellisyyslauseen, joka sitten niin kuin seuraavana vuonna julkaistiin. Eli tämä on just ennen näitä tällaisia isoja matematiikan perusteisiin liittyviä tuloksia. Husserl itse kuitenkin vielä 30-luvulla oli todella tyytyväinen tähän kirjaan. Ja niin kuin kirjeenvaihdossa kertoi kaverilleen, että ich musste sie regelrecht studieren. Ja siis hänen mielestään se oli kovin vaikea kirja, vaikka kokonaisuuteen hän oli kovin tyytyväinen ja niin kuin totesi, että niin kuin täytyy sitä jatkuvasti opiskella. Ja hän niin kuin piti sitä parhaimpana, rikkaampana teoksenaan. Jos se tuntuu vaikealta, niin sen voi aina muistaa, että niin kuin Husserl itsekin sitä opiskeli ajoittain. No, tässä teoksessa sitten Husserl joutuu tekemään tällaisen luonnollisen asenteen laajennuksen ikään kuin, jotta hän voisi ottaa huomioon tällaiset historiaalis-sosiaaliset seikat. Ja näin tehdäkseen niin hän
toi tällaisen uuden metodologisen käsitteen kuin Besinnung, jonka hän määrittelee siinä kirjan aluksi tällaisena lähestymistapana, jossa pyritään ymmärtämään tämän toiminnan merkitys. Ja tämä merkitys on tällainen niin kuin, sen päämääristä johtuva merkitys, eli tällainen niin kuin intentive sense, se on saksaksi intendierenden Sinn, eli siinä ajatuksena on se, että matemaatikot kun tekevät jotain, niin he pyrkivät johonkin päämäärään, niin tämän Besinnungin avulla pyritään ymmärtämään se toiminta sen päämäärän kautta. Se päämäärä on jotain helpostikin tällaista epämääräistä, johon pyritään, mutta sitten tämän Besinnungin avulla niin kun pyritään kiteyttämään se, että niin kun mikä tässä on tämän homman pointsi, mihin tässä oikein pyritään, ja sitä kautta antamaan sille toiminnalle ikään kuin merkityksen. Ja sitä kautta sitä toimintaa voi myös tarkastella, että niin kun, onko se, niin kun, onnistuuko se siinä pyrkimyksessä. Että sitä kautta voi niin kun, tuoda siihen tällaisen normatiivisen aspektin. Ja tämä niin kun, tämä asenne edellyttää sitä, että niin kun astutaan tällaiseen empatiayhteisöön tieteiden tekijöiden kanssa. Eli tämä on ehkä vähän erikoinen muotoilu, mutta Husserl on sitä mieltä, että niin kun empatian avulla yritetään saada selville, että mihin ne tyypit oikein pyrkii tässä niin kun näissä hommissaan. Ja tämä siis niin kun, olettaa, että tieteet ja matematiikka kehittyy teleologisesti erilaisia päämääriä kohti. Ne on tämmöisiä kulttuurisia muodostelmia, joissa pyritään johonkin niin kuin rationaaliseen päämäärään. Tässä tämä Husserlin käsitys tästä teleologiasta, niin se ei ole sellainen niin kuin esimerkiksi Hegelillä, että se niin kuin jotenkin ulkopäin se vaan niin kuin tapahtuu ja kuin automaattisesti, vaan tämä tarkoittaa sitä, että tieteentekijöillä on tietoinen pyrkimys johonkin päämäärään ja sitä kautta tämä niin kuin, tiede kehittyy. Tässä teoksessa Husserl sitten näiden päämäärien avulla tekee erottelun puhtaan ja soveltavan matematiikan välillä ja toisaalta sitten myös niin kuin matemaattisen ja ikään kuin filosofisen logiikan välillä niin, sen mukaan, että mitkä niiden päämäärät on. Ja sillä on tällaisia päämääriä, mitä siinä niin kuin mainitaan, on tämä Definitheit. Mä olen juuri kirjoittanut yhden paperin, jossa yritän argumentoida, että niitä on kolmenlaista, tai tämä jakautuu 3 eri käsitteeseen. Tieteiden aksiomaattinen ideaali, eli euklidinen ideaali, on yksi tällainen päämäärä, joka Husserlin mielestä on ohjannut matemaatikkoja. Ja sitten kokemuksellisesti, siis jos pohditaan tätä niin fenomenologista aspektia, niin näissä pyrkimyksissä on kyse esimerkiksi Deutlichkeitin pyrkimyksestä. Eli Deutlichkeit liittyy ristiriidattomuuteen ja Klarheit selvyyteen. Ja nyt pieni tällainen Penelope-Maddy vertailu. Eli
Penelope Maddy kannattaa tällaista matemaattista naturalismia. Jokseenkin jokainen naturalisti kannattaa naturalismia heidän omassa mielessään, eli jokaisen naturalismi on vähän erilaista. Matemaattinen naturalismi ei ole mitään fysikalismia. Fysikalismi on siis sellaista, jossa redusoidaan esimerkiksi abstraktoliot ja arvot pois ja yritetään fysikaalisilla termeillä selittää olemassa olevat asiat. No, matemaatikko ei ole kauhean innostunut sen tyyppisistä lähestymistavasta, koska heidän tutkimuskohteensa ei tällöin niin kuin, ole olemassa. Penelope Maddy näkeekin naturalismin perusvireenä sen, että menestyksekäs toiminta, tiede tai matematiikka, sitä pitäisi arvioida sen omista lähtökohdista, on its own terms. Eli sitä ei pidä kritisoida jostain ulkopuolisesta näkökulmasta, vaan niin kuin sen omista lähtökohdistaan. Eli niin kuin hänen mielestään matematiikkaa ei pidä redusoida esimerkiksi fysiikkaan tai nähdä fysiikan näkökulmasta, mikä oli mitä Quine tuppasi tekemään, vaan pitää matematiikka ottaa itsenään sellaisenaan. Ja silloin toki pitää hyväksyä, että on olemassa päämääriä matematiikassa, arvoja ja abstrakteja olioita. Ja tämä asenne, se on tällainen matematiikka ensin asenne, mathematics first. Toinen mahdollisuus olisi esimerkiksi philosophy first, eli jonkun filosofisen lähestymistavan kautta tarkastellaan tätä oliota. Tai sitten esimerkiksi tällainen logic first, niin kuin esimerkiksi Fregelillä oli, eli logiikan kautta tarkasteli asioita. Nyt Maddyn naturalismissa matemaatikkojen päämäärien historiallinen tarkastelu on keskeistä juuri samoista syistä kuin Husserlkin. Sitä kautta niitä voidaan arvioida. Eli niin kun historiaa tarkastellaan, niin silloin voidaan tarkastella näitä niin kuin päämääriä ja sitten voidaan arvioida erilaisia metodeja, erilaisia käytäntöjä ja pohtia, että niin kuin, onko ne onnistuneita siinä eri päämäärissään. Ja sitten Maddy on erityisesti tarkastellut joukko-oppia. Tosin ei ole sitä mieltä, että hänen mielestä joukko-oppi on tärkeämpi kuin muut matematiikan osa-alueet. Mutta kun joukko-oppia tarkastelee, niin erilaisia lähestymistapoja voidaan tutkia sen mukaan, että mihin niissä pyritään. Pyritäänkö mahdollisimman konklusiivisesti vastaamaan kaikkeen, esimerkiksi kontinuumihypoteesiin, vai pyritäänkö johonkin muihin tavoitteisiin. Ja nämä saattaa joukko-opissa olla ristiriitaisia, niin sitten naturalisti joutuu sitten pohtimaan, että mikähän näistä päämääristä on tärkein. Joka tapauksessa tämä Husserlin lähestymistapa ottaa hyvin samantyyppisen kannan siihen, että mitä matematiikka on. Tarkastelee sitä tällaisena päämäärätietoisena, päämääriin pyrkivänä toimintana,
Mutta sitten MADista poiketen, MAD on itse asiassa niin kuin viime kädessä niin kuin aika tällainen empiristi, niin Husserl tarkastelee tätä suhdetta subjektiviteettia, eli tarkastelee sitä, mitkä on nämä matematiikan mahdollisuuden ehdot. Eli mitä oletuksia tietyssä matematiikan tutkimuksessa tehdään, mitä periaatteita ja käsitteitä pidetään itsestäänselvinä ja sitten onko nämä oikeutettuja, ja jos ne ajatellaan oikeutetuksi, niin mitkä on ne rajat, minkä puitteissa ne on oikeutettuja. Eli esimerkiksi tässä voi pohtia periaatteena kolmannen poissuljetun lakia, niin tämä transcendentaalinen tarkastelu sitten tarkastelee sitä, että minkä tyyppisissä domaineissa se on oikeutettu periaate. Sitten transcendentaalinen matematiikan fenomenologia tarkastelee erilaisia evidenssin eli annettuuden lajeja. Husserl erottelee erityisesti nämä Klarheit ja Definitheit, mutta niin kuin, hänen lähestymistapansa ei missään mielessä niin kuin ole näihin pelkästään rajoittunut. Ja niinpä tämä transcendentaalinen matematiikan fenomenologia onkin niin kuin eri lailla evidenttien teorioiden luokittelua ja myös niin kuin erilaisten näkökulmien erottelua ja sitä, miten nämä näkökulmat liittyy toisiinsa. Ja tässä näillä päämäärillä ja erilaisilla evidenssilajeilla on hyvin tärkeä rooli. Ja transcendentaalinen matematiikan fenomenologia voi myös pohtia sitä, että onko matemaattisella yhteisöllä roolia siihen, että mitä pidetään validina ja mitä ei. Ja sitten jos pohtii näitä geneettisen fenomenologian piiriin kuuluvia asioita, että esimerkiksi onko niin kuin tottumuksella merkitystä matematiikan kokemuksessa, niin tällainen, mikä niin kuin nykyään olisi muodikasta, jos ehtisi kirjoittaa, olisi tällainen niin kuin tottumusten merkitys sille, että miten niin kuin ymmärtää esimerkiksi erilaisia diagrammeja. Ja sitten lopuksi tämä kysymyksen asettelu, siihen liittyy esimerkiksi sellainen, että miten tällainen harmoninen kokemus, joka meillä on niin kuin ihan siis jo havainnossa, meillä ei voisi olla havaintoa, ellei me pystyttäisiin niin kuin ymmärtämään asioita jossain määrin koherentteina. Husserl käyttää sanaa Einstein. Miten ristiriidattomuuden ajatus perustuu tällaiselle niin kuin hyvin perustavaa laatua olevalle harmoniakokemukselle. Eli nuo on tuollaisia kysymyksiä, joita niin kuin voi esittää transcendentaalisessa matematiikan fenomenologiassa. Ja tämä on nyt viimeinen slaidi, eli ihan vain muutama yhteenvedonomainen huomio. Tämä siis lähestymistapa on tällainen matematiikka ensin, kuten jo sanottu, mutta kun asiaa ajattelee, niin se näkyy jo siinä, miten Husserl halusi pelastaa logiikan psykologismilta. Eli niin kuin hän halusi, että logiikalla on matemaattinen perusta eikä toisinpäin. Ja tämä matematiikka ensin lähestymistapa selittää sen, että niin kuin, no ensinnäkin sen, että miten Husserlin lähestymistapa on erilainen kuin logisisteilla, mutta myös
intuitionisteilla. Ja tässä mä tarkoitan näitä niin kuin klassisia intuitionisteja, eli Brouweria ja Heitingia, joilla oli hyvin voimakkaita filosofisia käsityksiä siitä, että mikä on oikein, ja jonka perusteella he rajas osan matematiikasta oikeutetun matematiikan ulkopuolelle, tai siis piti osaa matematiikasta oikeuttamattomana. Husserl ei tee sellaista rajanvetoa samalla lailla, vaan hän tarkastelee eri matematiikan osa-alueita ja sitä, että miten niiden oikeutukseen liittyy erityyppinen evidenssi. Eli hän kyllä niin kuin olisi sitä mieltä, että konstruktiivinen todistus on evidentimpi kuin ei-konstruktiivinen todistus, mutta se ei tee ei-konstruktiivista todistusta tutkimuksen, tai siis hän ei jätä sitä sen takia tutkimuksen ulkopuolelle, vaan sen evidenttiys on myös kiinnostavaa, mutta se on erilaista. Tässä mä en kauheasti puhunut näistä ideaaleista, mutta esimerkiksi niin kuin kategorisuus tuntuu hänen tässä historia-analyysissä vaikuttaa tällaisena tutkimusta ohjaavana normina, joka voi olla kiinnostavaa, kun miettii sitä, että niin kun mikä voisi olla analoginen, mitä muita tutkimusta ohjaavia normeja voi olla. Ja vastaus tällaisen realismi versus idealismi kysymykseen, niin se niin kuin löytyy viime kädessä siitä matemaatikkojen asenteesta. Eli niin kuin Husserl haluaa niin kuin analysoida matematiikan lähestymistapaa maailmaan ja siitä, että mitä siinä oletetaan. Ja hän vaikuttaisi ajattelevan, no ainakin luonnontieteellisen tutkimuksen lähtökohtana hän sanoo, että niin kun, tutkijoilla on jonkunnäköinen realismi. Ja kaikesta tästä toivon mukaan välittyy se, että fenomenologia on menetelmä tai metodi, filosofian menetelmä. Se ei ole mikään teesi tai teesien kokoelma siitä, että millaista matematiikka on, vaan se on metodi, jolla voidaan tarkastella matematiikkaa ja kaikkea muutakin, kaikkea itse asiassa. Ja sitten ihan lopuksi tällaista lähestymistapaa, joka johtaa tällaiseen niin kuin erilaisiin tapaustutkimuksiin, niin sitä on kritisoitu siitä, että siitä ei niin kuin, se antaa tällaisen pirstaloituneen kuvan matematiikasta, niin fenomenologiassa tällaista yhtenäisyyttä pitäisi tulla siitä, että kaikki viime kädessä kuitenkin on jossakin suhteessa subjektiviteettiin, tai siis egoon. Eli tässä oli kaikki tällä iltaa. Kiitoksia. Joo. Kiitos Mirja tosiaan tästä monipuolisesta, mutta samalla varsin selkeästä Klaari taas esityksestä. Ja tämähän täydensi nyt hienolla tavalla meidän tätä suomalaista matematiikan filosofian harrastusta, jota varmaan moni on yliopistolla seurannut, mutta tuli tämä fenomenologia näin vahvasti tähän analyyttisen filosofian
kylkeen sitten sopivasti ja paljastui sitten niinkin keskeiseksi esitin asian tässä samalla kun muuta hän miettii tuolla mitä kysymät, niin tässä on käytännön praksiologian näkökulmasta sellainen, niin matematiikka on käsitetty usein niin taidossa ja tässä niin se käsiteltiin ihmisen toimintana, eikä vaan sen tuloksena, vaan sitten niin me tässä puhumme. Tässä matematiikassa on aloitteet ja sitten on metodit ja sitten nämä saavutukset, jotka on jossakin kirjastossa. Mutta mitenkä sitten tuo taitavuus, siinähän sä kyllä viittasit, että se oli tässä esillä, että miten me sitten arvostellaan, että mikä on hyvää ja taitavasti tehtyä matematiikkaa. Voisiko tulla siihen vielä jotain lisättävää? Onko siitä Husserlilla jotain järkempiä? No Husserlin, tulee mieleen kahtalaista vastausta, mitä tähän sanoa. Husserl yleisesti ottaen piti esimerkiksi Hilbertiä varsinkin niin kuin vuosisadan vaihteessa erittäin arvostettavana matemaatikkona ja niin kuin, viittasi häneen tällaisen matematiikan Galileona. Eli niin kuin hän oli sitä mieltä, että on tällaisia yksittäisiä henkilöitä, jotka on tehneet sellaisia uudistuksia, jotka niin kuin tavallaan on erittäin keskeisiä tässä niin kuin matematiikan muodostumisessa. Mutta sitten niin kuin yleisesti ottaen sitten tuolla myöhäisessä vaiheessa, kun hän oli kiinnostunut näistä niin kuin historiallis-sosiaalisista olosuhteista, missä tehtiin matematiikkaa, niin hän puhui siitä, että niin kuin kollegat arvioi sitä tulosta. Eli se siis ihan tällainen niin kuin perusajatus peer reviewstä, että yhteisössä tarkistetaan toisten tuloksia tyyppinen lähestymistapa. No, se tuossa on, että matematiikkaa on varmaan harrastettu samoisista ajoista ryhmätyönä ja sitten 1900-luvullakin oli joukko-opissa, oli Burkhardt ja tämmöisiä ryhmiä ja nyt sitten tietysti kollektiivisen toiminnan teoriakin voisi tässä soveltaa niin aksiologian tasolla, että kyllä se varmasti tällainen yhteinen tavoitteen asettelu siinä on niin kuin monessa muussakin toiminnassa ollaan havaittimassa, että se on keskeistä. No niin, mulla käy vähän äänipainoksessa, en tiedä onko kovin muuta. Nyt on jotain kysyttävää syntynyt spontaanisesti tässä. Jaha, tuolla näyttäisi olevan. Sanokaapa nimen ja sitten kaikki ja sitten kysymys. Kari Toiren nimi ja kysymys on, että sovellisiko Husserl näitä prinsiippejä estetiikassa? No, hän sovelsi näitä kyllä hyvin laajasti, hyvin monilla eri alueilla, mutta ei kyllä, en voi väittää, että niin kuin tietäisin mitään hänen näistä sovellutuksista estetiikan piirissä. Melkein mihin tahansa muuhun kyllä löytyy. No, muuten hyvä kysymys, mutta sehän on tosiaan, että mitä puhutaan paljon semmoista kuin matematiikan estetiikasta ja siinä tietysti tämä selkeys ja tällainen harmonia on tietysti tärkeä sitten matematiikan estetiikkasovellutuksia, vaikka kuinka paljon ja uutta formaalia estetiikkaa. Ja täällä taitaa olla kysymys, hyvä. No ehkä tätä pikkusen taustaksi se, että mun lähestymistapani ja lukemiseni
tähän traditioon tulee pitkälti juuri taidekasvatuksen kautta. Ja Husserlin innoittamana on tehty paljon työtä estetiikkaan liittyen eri maissa, eri taiteen aloille liittyen. Saatko sen, missä oli se sana Einhorn? Tilattua taaksepäin. Anteeksi, mikä sana? Einhorn. Einstein. Olisiko se 3-4? No tässä tietysti on paljon tämmöistä taiteeseen viittaavaa, että yhdessä tehdään ja toimitaan. Mä luulen, että sun pitäisi tehdä vähän eteenpäin. Ja siinä oli se harmonia-sana samassa yhteydessä ja näin niin taidekasvattajana siinä kohdassa niin tuli taas mieleen, kuinka vaikeaa tätä todellisuutta ja olioita ja sitä, miten näistä sitten puhutaan, niin on se, että ollaan sanojen vankia. Koska Einstein viittaa yksiäänisyyteen, joka on keskeinen musiikillinen historiallinen termi. Ja harmonia tarkoittaa sitten moniäänisyyttä ja suhteellista samansuuntaisuutta tai kauneutta esteettisenä arvona, joka on muuttuvainen ilmiö, kentän ominaisuus ja ihan keskeinen asia silloin, kun pohditaan esimerkiksi juuri opettamisen tavoitteita ja mitä sitten halutaan poimia arvojen pohjalta opetettavaksi. Mutta se toinen suhde on tietysti se, että jos meillä on tämmöisiä matemaattisia totuuksia, niitä pidetään hyvin kauniita ja sitten se referenssi muille niin kuin elämän alueille siitä niin on tavattoman haasteellinen vertailukenttä, koska nämä ilmiöt ovat niin kovin erilaisia suhteessa yhteiskuntaan ja sosiaalisiin rakenteisiin ja suhteisiin, jotka vaikuttaa vuosistojen vieressä monen tavalla. No, mä voisin tuohon sanoa ensinnäkin, että tuo Einsteinigkeit, joka tässä on, mistä siinä on kysymys, niin se liittyy tällaiseen gestalt-psykologia-ajatukseen, että niin kun, jotta me esimerkiksi pystytään niin kun, näkemään objekti jatkuvana, niin me niin kun, joudutaan ymmärtämään se tällaisena niin kuin yhtenäisenä. Ja sitten tähän liittyy esimerkiksi se, että, niin kuin, että jos esimerkiksi niin kuin mä en aivan näe tätä kuppia samanlaisena kuin miltä se tuntuu, niin sitten jotenkin tämän pyrkimyksenä Einsteinigkeitiin niin jotenkin joutuu itselleen selittämään, että mistä siinä, mikä ongelma siinä on. Siis tämä on hyvin tällaista niin kuin, passiivista, hyvin alkukantaista kokemuksen järjestymistä tällaiseksi niin kuin koherentiksi kokemukseksi. Sitten nämä esimerkiksi erilaiset tällaiset epistemiset arvot, tai ei kaikki ole ehkä edes epistemisiä arvoja, kuten niin kuin tämä kauneus, tai joka ehkä sitten nähdään yksinkertaisuutena tai jonain tällaisena, niin nämä on eri asia, että ne on näitä kokemuksia ohjaavia tavallaan niin kuin näitä niin kuin normatiivisia periaatteita, tai siis ideaaleja, joihin pyritään. Ja se on vähän eri asia tässä kuviossa. Tässä jos sitten niin kun rupeaa miettimään estetiikkaa, niin Heidegger varmaankin on helposti sitten niin kuin isommassa roolissa tässä niin kuin historiallisesti fenomenologiassa. Heidegger pohtii taideteoksen totuutta ja sen sellaista, ja sitä kautta
vaikutti esimerkiksi Gadameriin, jotka on näitä niin kuin estetiikassa tärkeämpiä hahmoja. Husserl, kuten siitä alusta näkyy, niin hän oli niin kuin täys luonnontieteilijä. Siinä juuri on se ristiriita. Joo. Mutta matemaatikot, kun joutuvat hyväksymään nämä abstraktoliot, niin se tekee heistä paljon liberaalimpia kuin monet muut. Mä pikkusen vielä tätä selvitän, kun on puhuttu opettamisen yhteydessä. Tässäkin on kysymys siitä, kuinka matematiikkaa opetetaan jossakin keskustelun kohdassa aiemmin. Niin nimenomaan kuitenkin tätä matematiikkaa pidetään mallina, josta löytyy sitten tavallaan ikuisia totuuksia, johon verrataan muiden tämmöisten asennoitumisten alojen kehitystä ja tiedon muodostusta. Ja tietyllä tavalla myöskin sen tieteellisen prosessin logiikkaa. Ja tämä on se vaikea kenttä. Ja tuo Einsteinin sana, jota en lyhyellä lukio-osalla ole koskaan aiemmin kohdannut tulevaan mieleen erilaisia referenssejä esimerkiksi sävellysten nimistä, niin se, että siinä on viittaus johonkin yhtenäiseen kokonaisuuteen, niin tuo harmoninen siinä rinnalla on jo heti aivan suhteellinen käsite. Ja johonkin tämmöisiin seikkoihin näiden kielten eri käännösten kautta voidaan sitten päätyä hyvinkin vaikeisiin historiallisiin kehityskulkuihin ja niiden kääntämisen vaikeusasioihin, joista esimerkiksi taiteeseen liittyen kääntäjän työ tänä päivänä on yksi hyvin laajalti tutkittu asia. No, tuosta syystä tuossa on tuo Einstein niin kuin sulkeessa, että tiedetään, että mistä siinä on alun perin kysymys. Okei, kiitos. Niin, mikä tahansa kokemus, vaikka niin kuin, olet järven tai havaitset jonkun kirkkaan auringon tai niin kuin, mikä tahansa tämmöinen kokemus, heidät löydät saamassa. Niin miten sä käytännössä voit lähteä purkamaan sitä, jotta sä saavutat sen puhtaan tietoisuuden? No niin, siinä täytyy tehdä fenomenologinen reduktio, eli miettiä sitä, että miten sä konstituoit sen kokemuksen, eli miten se konstituoituu sulle. Nuo on pikkusen vaikeita. Se on yleensä niin kuin helpompi lähteä tällaisesta jostain, niin kuin, no esimerkiksi nuo perusesimerkit on kaikki tällaisia havainnon kohteita, ja miten nämä havainnon kohteet on konstituoitu. Sitten erilaiset kokemukset on vaikeampia analysoida. Mutta Husserlhan tekee sellaista, siis sitä voi niin kuin esimerkiksi pohtia sitäkin, että millaisia muita tällaisia kvaliteetteja tai miten se niin kuin koetaan, että minkälainen odotus siinä on, kun odottaa, että se löyly tulee sieltä, kun se on sihahtanut kiukaalla. Nämä siis myöhemmät fenomenologit on pikkusen Husserlia kritisoineet siitä, että se aina puhuu kokemuksista, sellaisista kokemuksista, joilla on tällainen selkeä objekti ja että on tällaisia, pitäisi pystyä käsittelemään paremmin kokemuksia, joilla ei ole selkeää objektia.
Mut se on niin kuin, nykyfenomenologiaa, missä sellaista tehdään. Opettaja vastaa. Ja kiitos hyvin kiinnostavasta esityksestä ja herättää monia kysymyksiä, joita on vaikea edes muotoilla täsmällisiksi kysymyksiksi, mutta yksi asia jäi mietityttämään, ja jos ajatellaan sitä Husserlin lähtökohtaa ikään kuin luonnontieteistä ja matematiikan roolista luonnontieteissä, ja nyt kun me tiedetään ja nähdään, että missä määrin moderni fysiikka on hyvin matematisoitu tiede, ja juuri siinä tavallaan voisi ajatella, että tapahtuu jonkinnäköinen todellisuuden perustusten konstituutio, jossa objekti ei millään tavalla ole selvä, ja se tapahtuu niiden matemaattisten rakenteiden kautta. Ja se herättää sen kiinnostavan kysymyksen, että kun tuossa mainitsit siitä niin kuin community of empathy of scientists, joka kai voisi suomeksi kääntää, että tämmöinen tutkijoiden myötämielinen yhteisö, jossa tavallaan sitten se päämäärä jaetaan ja jossa toimijuus jollakin tavalla rakentaa sitten sen käsityksen siitä, mikä on ikään kuin se yhteisesti jaetun todellisuuden perusta. Niin mikä täsmälleen, tai mikä sun näkemyksen mukaan on Husserlilla toimijuuden tai agentiaalisuuden rooli tämän tyyppisessä tilanteessa? Se ei mulle oikein ole koskaan selvinnyt, että miten hän on nähnyt toimijuuden rooli, miten toimijuus konstituoi sen käsityksen todellisuudesta. No tässä myöhäisessä vaiheessa tämä toimijuus on kollektiivista, ja kollektiivisesti muodostetaan tämä käsitys siitä, että mitä esimerkiksi niin kuin, fysiikassa muodostetaan käsitys siitä, että mitä fysikaaliset objektit ovat, ja Iden kakkosessa Husserl sen näkee, tai siis on sitä mieltä, että kyseessä on yhtälöjoukkojen määrittämät oliot, ja se sitten niin kuin, onkin sitten vähän erikoista, että miten se sitten, onko se todellisuus. Vielä myöhemmässä kirjassaan Husserl käyttää sellaista sanaa kuin substruktio. Se on saksaksikin substruction, joka on niin kuin tavallaan sellainen niin kuin, tavallaan tällainen, että tällainen niin kuin matemaattinen käsitys todellisuudesta, niin se niin kuin tavallaan asetetaan sellaiseksi ikään kuin todellisuudeksi. Ja sitten se on vähän epäselvää, että onko tai siis se mikä meille kuitenkin on lähin todellisuus on se, missä me eletään ja mistä käsin me tehdään tätä tutkimusta. Niin tämä matemaattinen todellisuus on sitten tämän substruktio. Se sana on minua hämmentänyt kauan. Okei, ohitan. Voisiko Heideggerin ja Husserlin suhdetta jotenkin kuvata matematiikan kautta? Onko ne joku yhteinen matemaattinen? Heidegger oli lähtökohtaisesti kiinnostunut Daseinista, eli ihmisolemisen, elämisen eri niin sanotuista kategoriaaleista, eli tavoista olla olemassa. Ja ne on niin kuin tällaisia, että on autenttinen ja inautenttinen, epäautenttinen tapa elää, ja on
autenttinen ja epäautenttinen tapa puhua mä en nyt selitä tätä kauhean hyvin, mutta tämä johtuu siitä, että minun kaikki empatiat, sympatiat on Husserlin puolella, ei suinkaan siellä Heideggerissa. Siis Heidegger on sitä mieltä, että meidän elämää määrittää tällainen jokapäiväisyys. Me tavallaan ikään kuin paetaan sellaista autenttista olemista erilaisiin tällaisiin toissijaisiin tehtäviin, suoritetaan kaikenlaista ja sitten vaan aina joskus meillä on tällaisia autenttisia väläyksiä siitä, niin kuin mitä on todellisuus. Ja tässä se, että meidän elämä on äärellistä, niin sen tajuaminen auttaa tässä tämän tajuamisessa. Mutta siinä se lähtökohta on kokonaan tällaista niin kuin elämän filosofista enemmänkin. Että niin kuin Heidegger ei kauheasti pohdi tieteiden roolia. Kyllä sillä jotain on. Ja aikainen Heidegger eritoten oli kiinnostunut muun muassa skolastisesta logiikasta, mutta se ei ole hänen niin kuin tutkimuksensa keskiössä mitenkään. Erilaiset kysymyksen asettelut ikään kuin näillä kahdella. Saanko vielä jatkaa? Minun mielestä tästä tuli hienoja kysymyksiä liittyen juuri tähän estetiikkaan ja myöskin tähän saunassa käymiseen tai veteen hyppäämiseen. Se on ihan sama hyppy tuntemattomaan, kun suoritetaan tämä bracketing, josta puhuit tuolla aiemmin. Suljetaan pois ja das Ding an sich, se olemus, mikä siinä asiassa on tärkeää, jota yritetään tavoittaa mahdollisimman puhtana. Tämä on ollut siinä taidekeskustelussa ja tutkimuksessa se lähtökohta. Tulen juuri tuolta Fabianin kadulta musiikkitieteellisen Euran Beethovenin sinfonioita käsittelevästä sarjasta, jossa Eero Tarasti, musiikkitieteen eläköitynyt professori, oli kutsunut pianistin Emil Holmströmin paikalle, joka esitteli siellä Beethovenin 8. sinfoniaa, jonka olemusta ja sitä das Ding an sich, mitä musiikkitiede pyrkii selittämään, taikka mitä myös moniin matematiikan sovellutuksin voidaan sitä olemusta lähestyä. Eli tämä on niin tavattoman monimuotoinen ja monisyinen asia, jota tämän päivän maailmassa juuri tällä moniäänisyydellä halutaan tavoittaa myöskin. Ja siitä tämä Emil Holmström sitten esitti lähtökohtana tämmöisen oletuksen, jota sitten saamme sen esityksen aikana kukin kohdallamme pohtia, että miksi tämä 8. sinfonia on näistä Beethovenin sinfonioista se, joka tuntuu hyvin tuntemattomalta ja vähäpätöiseltä. Ja sitten kun sitä rupeaa kuuntelemaan, se on yhtä suuremmoinen kuin kaikki muutkin Beethovenin sinfoniat. Kiitos. Oliko sulla vielä siinä joku kysymys sitten? No, tämä oli nyt vain selityksenä siihen selitys. hyppyyn, mutta mulla on kysymys tuonne. Olen lukenut siis Husserlia aikoja sitten ja tämä jaottelu siihen, että meillä on geneettinen ja generatiivinen vaihe, niin nämä termit, jos ne tulee niin kuin Husserlilta itseltään, niin se sai minut kovasti hämmästymään. Geneettinen tulee Husserlilta itseltään. Generatiivinen on myöhemmässä keskustelussa annettu. Ja sen takia täällä tuo on lainausmerkeissä tuo generatiivinen. Se perustuu Anthony Steinbockin analyyseille ja se on hänen, tai siis nykyään ihan yleisesti käytetty termi tähän 20-luvun vaiheeseen.
Kiitos. Mutta tuossa abstraktissa mainitsit vielä siitä, että sä olet pohtinut sitä, miten tätä Husserlin lähestymistapaa matematiikkaa voisi elävässä matematiikassa, eli vielä matematiikan tekemisessä soveltaa, niin onko tällaista elävää perinnettä sitten, joka olisi pulpahtanut esiin. Tähän tietysti Husserlin perintö jakautui toisaalta fenomenologian jatkamisesta, toisaalta tähän matemaattisen logiikan jatkamiseen. Niin onko sulla siitä vielä jotakin mielessä? No, tässä esimerkiksi niin kuin nykyään tämä matematiikan käytännön filosofia, joka on hyvinkin tällainen paljon puhuttu matematiikan filosofinen ala, niin siellä niin kuin monet tällaiset tutkimuksen kohdeet, esimerkiksi niin kuin nämä diagrammien rooli todistuksissa ja niin kuin, erilaiset kehityskulkujen tarkastelut, niin niin kuin, niitä voisi auttaa tällainen fenomenologinen käsitteistö yleisesti ottaen. En nyt tähän hätään tarkempaa vastausta. Siinä toisessa perinteessä tietysti fenomenologiassa on estetiikan lisäksi nimenomaan tämmöistä poeettista kehittelyä. Gaston Bachelard on kehittänyt tilan poetiikkaa ja Merleau-Ponty tilan tuottamisen teoriaa ja tällaista. Ja niilläkin tietysti matematiikkaan selkeät ja rikkaat suhteet, mutta onko sulla tästä poetiikasta mitään, että voisiko sitä soveltaa niin kuin, että matematiikka ajattelee itse vähän niin kuin taiteilijat, että lähdetään ideasta liikkeelle. No sitten mennään niin kuin tällaisiin fenomenologian tulkintoihin, jotka on hyvin moninaisia. Tämä Husserlin fenomenologia, kun se oli tällaista Weierstrassilaista Strengheittia, tai siis se pyrki, sellainen täsmällinen fenomenologinen analyysi on erittäin kuiva ja epäkiinnostava, eikä siitä on poetiikka kaukana. Husserlin tekstit on aika tylsiä, mutta sitten myöhemmin fenomenologia on kyllä niin kuin tulkittu aika moneen eri suuntaan, että fenomenologiasta on ollut kiinnostunut hyvinkin erilaiset matemaatikot, esimerkiksi Gödel ja minut kutsuttiin puhumaan Vopenkan joukko-opin fenomenologiasta. Myös konstruktiivisessa perinteessä ollaan kiinnostuneita fenomenologiasta ja hyvin laajasti joka puolella, mutta sitten kun yleensä katsoo näitä ihmisten käsityksiä fenomenologiasta, niin ne ei kyllä välttämättä niin kuin ole kauhean faithful. Ne ei välttämättä ole kyllä ihan Husserlilaista fenomenologiaa, että sit siinä on kyse jostain muusta. Tämä oli nyt vähän tylsä vastaus, mutta ei mitään, pysytään vaan asian nimellä. Mutta on tietysti meidän tässä monobiologian seurassakin tietysti kiinnostaa lähinnä tällainen tiedeperäinen lähestymistapa ensisijassa. Meillähän onko siellä vielä kysymys? Joo, kun Matti Jalonen, mä edustan itse asiassa vähän eri tieteen alaa, olen niin molekyylilääketieteen tutkija. Ja kun sä puhuit tuosta geneettisestä puolesta, niin se on hyvin mielenkiintoinen Husserlilla. Hänellä varmaan oli hyvinkin merkittävä suhde myös sen aikaiseen evoluutioteoriaan. En tiedä varmaan sitä. Ja sitten yksi kommentti
tuossa on mielenkiintoinen tuo tottumuksen merkitys esimerkiksi diagrammia ymmärretään, niin nykyinen moderni lääketiede esimerkiksi aivokuvantamisellahan pystytään tekemään toistokokeita, joilla nähdään tiettyjä aivojen osien nimenomaan aktivoituminen, jotta ymmärretään diagrammeja. Tämä on hyvin jännästi mennyt tavallaan nämä ajatukset sieltä fenomenologiasta niin myös nykyisen modernin lääketieteeseen. Mutta minkälainen suhde hänellä oli evoluutioteoria, koska hän käytti geneetin, joka on aika jännä, että siinä vaiheessa käytettiin jo sitä termiä. Se, kun hän puhuu geneettisestä, niin hän nimenomaan puhuu näistä tällaisista niin sanotuista passiivisista synteeseistä, eli sellaisista, joissa ei ole kyse tietoisista toiminnoista, jota esimerkiksi niin kuin matematiikka on tietoista toimintaa, että niin kuin hyvin harvoin pohditaan tällaisten passiivisten tottumusten tai käsitysten roolia missään tällaisessa niin kuin tietoisessa toiminnassa. Mutta noin niin kuin yleisesti ottaen, niin tämä niin kuin hänen lähestymistapansa on niin kuin tavallaan niin kuin suhteessa erilaisiin kognitiotieteellisiin ja muihin tieteellisiin lähestymistapoihin. Ja periaate on, että jos jompikumpi, fenomenologinen analyysi tai joku kognitiotieteellinen tai kuvantamismenetelmä antaa jotain sellaista informaatiota, joka on ristiriidassa sen toisen näkökulman kanssa, niin sitten siinä pitäisi herätä jotkut niin kuin hälytyskellot, että niin kuin pitäisi tarkistaa tätä omaa analyysiä, että onko tämä oikeasti, voiko tämä olla näin. Mutta mikä on tärkeää on, että niin kuin, tässä ei ole niin kuin minkäännäköistä reduktiota mihinkään, että niin kuin, nämä on tällaisia rinnakkaisia lähestymistapoja, jotka saattaa tukea toinen toistaan. Meidän täytyy varmaan poistua. No joo, kiitos Mirja. Annetaanko pikku aplodit tässä jollain. Päästiin juuri taas asian ytimeen. Nyt sitten meillä aika loppuu ja suoritetaan pikku seremonia tässä. Me ollaan kiitollisia ja muistoksia. Nyt taas ollut tämmöinen pieni teosta. Tieteen lyhyt historia vai pitkä tie luonnonfilosofian ja empirismin kohtaamiseen. Tuomo Suntola kirjoittanut. Oho, minä olen erittäin kiitollinen tästä. Kiitos oikein paljon. Joo.